Heippa hei, tutti kauppareissut himaa ja tämä on Jumppa valmiina. Jumppalla toimii Paulik Juhlamukka Lempää, Pahtoisten 4. Joo, viikonloppu. Sauna pelaa ölppää ja niin poispäin. No, piti maitoa, vakku oli kiinni. Joo, alkaa kevät lähestyy, että viimeisiä talviviikkoja mennään, niin. Lähdetään katsoa Prisman täydennyskassit ja kotimaista täysmaitoa, kotimaista kevytmaitoa pari. Sitten Helsingin puukulla leipää, Poukinen kanelipullaa, Mintonin purkkaa. Sitten oli Seelis Malko aakkoset, niin sirkushaakkoset, hedelmäaakkoset, sitten Turkin pippureet. Kartanon sipsit, valkosipuli, kermaviili, splistek, medilippiä. Tää sakki oli tasan 20 ja osa siellä ollut Seelis vaikka mitä taas, kun oli jotkut omistajapäivät tai jotkut Mikkeliä. Ei siinä muut kummempaa, niin sälät kaappia viikonlopun viettoon. Ja kiitos kun katsoit ja John moro.